Tervetuloa AkaTV:hen, koomikko, Amerikan kirjanvaihtaja ja nyt myös kirjailija Ismo Leikola. Tuo kirjailijatitteli on niin uusi, että se aina vielä tuo hipaan silmään järkyttää. Mä oon kirjoittanut sulle tähän kasan väitteitä, johon mä haluan, että sä vastaat niin hyvin kuin osaat. Ja sitten näiden väitteiden jälkeen sä voit arvioida mut kouluasteikolla, että miten hyvin mä onnistuin profiloimaan sut. Okei, niin kun tää on semmosia niin kun väitteitä, niin kun, joo. Mä siis tosiaan opiskelin yliopistossa, mutta en koskaan väitellyt. Niin tämä on nyt sitten mun ensimmäinen väitös. Se. Ja mehän ei tunneta toisiamme, että nämä väitteet ne perustuu lähinnä Wikipedian lukemiseen. Ja tällaiseen kun mutu tuntumaan oikeastaan. Kyllä, kyllä. Loistavaa. Hyvä, hyvä. Aloitetaan. Ismo Leikola. Joo. Keikkojen loppuessa viime vuonna ajattelit ensin perustaa podcastin, niin kuin kaikki muut koomikot, mutta kyllä tämä kirjakin menettelee. Ei missään nimessä menettele. Et kyllä siis tämä kirja nimenomaan oli se, joka meille siis vaimon kanssa tämä tehtiin, niin siis tuli niin kuin, että tämmöinen me halutaan tehdä. Ja oltiin sitä mietitty pitkään, mutta että, siis tokihan podcastia mä oon niin kuin vuosien varrella aina miettinyt, että pitäisi varmaan tehdä, joka toinen ihminen aina sanoo mulle, että tee podcastia. Ja joku oikein sanoo, mikä tämä oli mun mielestä hyvä keskustelu, että sun pitäisi tehdä podcastia. Sitten no en mä halua tehdä podcastia. No kun kaikki muutkin koomikot tekee podcastia. No, jos kaikki muut koomikot hyppäisi kalliolta, niin sit mä tekisin podcastia. Eli ensi vuonna podcastia. Kyllä, jos kaikki on hypännyt kalliolta. Siis ehdottomasti podcastia on mahdollinen, mutta siis tämä kirja tuli oikein niin kuin visio ja inspiraatio silloin keväällä. Ja sitten tämä syntyi antaamuksella itse asiassa aika nopealla aikataululla. Kirjasi nimi on Suo, Kuokka ja Hollywood, mutta sen työnimi oli Rennyn jalanjäljissä. En tiedä, mistä Wikipediasta sä oot nää kaivannut, mutta ei ollut se kyllä työnimi. Meillä oli useita työnimiä. No itse asiassa yksi työnimi oli Kaksi maata, kaksi ihmistä, yksi koira. Se oli varmaan kuukauden ajan niin kuin ihan siinä voittajana, mutta kyllä sitten syntyi tämä. Niin. Tämä on myyvänti kyllä. Kyllä, ja tämä tuli niin kuin, siis ei viime hetkellä, mutta sanotaan niin kuin aika viime hetkellä syntyi yhtäkkiä naps tämä idea. Ensimmäisen kerran, kun kävit Amerikassa, et vielä osannut tipata ja tarjoilija sai juosta peräsi kadulle kysymään sen perään. Tuo on periaatteessa, tuo pitää paikkansa, mutta tämä kävi silloin, kun oli tämä Funniest Person-kilpailu, joka oli siis ennen kuin me muutettiin sinne. Ja me oltiin tulossa takaisin lentokentältä, ja syötiin siellä sit pienellä porukalla. Ja sitten yksi tästä meidän porukasta, se ei ollut silloin minä, mutta se, joka maksoi tämän laskun, ja sitten se laittoi siihen jonkun, niin kuin, että no kyllähän mitä nyt joku $2 tippiä sataa sen laskusta, niin sitten se oikeasti sieltä se juosi se tarjoilija, niin kyllä se pysäytti niin kuin muut, että kun mä olin siinä niin kuin Maleksin viimeisenä kulkemassa, niin se niin kuin, että mitä, ja sitten mä niin kuin, no tossa nyt on sitten joku, kyllä 20, siis että se oli niin kuin aivan, että mulla on lapsia, ja niin kuin aivan, kun kyllä mä nyt silloinkin jo itse tiesin, että siis se niin kuin joku 15% pitäisi laittaa, mutta mä en ollut silloin maksamassa sitä laskua, mutta sitten mä olin kuitenkin se, joka tavoitettiin siitä sitten tämän juoksujalkaa tulevan tarjoilijan toimesta, mutta kyllä siellä se tippi on joo, se pitää niin kuin kyllä muistaa tehdä. Nyt sä jo osaat. Kyllä. Aina kun sinulla käy vieraita Los Angelesissa Suomesta, sinä vaadit, että te käytte In-N-Out Burgerissa ja tilaatte salaiselta ruokalistalta, vaikkakin kaikki tietävät, ettei se ole erityisen salainen. No siis kyllä sanotaan, että tuo vaadit on ehkä tuossa nyt vähän, vähän tämmöinen niin kuin ylimitoitettu, mutta siis kyllä on niin kuin parinkin suomalaisen kaverin kanssa käyty. Ja se In-N-Out on siellä semmoinen legendaarinen, ja sitten kun mä en itse syö leipää, varsinkaan vehnäleipää, niin sitten pitää ottaa se protein style tai joku tämmöinen. Ja se on sellaisella ruokalistalla. Joo, siellä ei ole niin kuin merkattu sitä ruokalistaa. Ja mä kävin itse asiassa ennen tätä haastattelua niiden nettisivuille, ja sielläkin lukee, että it's not secret. Okei, mutta se ei kuitenkaan ole siinä niin kuin kassalla. Se on just, että mä en ihan tiedä sitä logiikkaa, että onko se vaan, että ihmiset tulee sellainen fiilis, että puskaradiosta kuulin, että täällä on, ja siitä tulee sellainen vähän niin kuin vippiolo sitten. Eikö se ole niin jotkut apit, että joku clubhouse, you need an invite. Että, niin. Että vähän tärkeämpi on. Niin, ja Gmailiinkin alun perin piti olla kutsu. Että joku tämmöinen logiikka siinä on, mutta kyllä, jos menette sinne, niin muistakaa, että se googlata secret menu tai jotain.
Oli tietenkin hieno hetki, kun sinut valittiin maailman hauskimmaksi koomikoksi vuonna 2014, mutta se ei voita sitä, kun Akuankassa kerran esiintyi koomikko nimeltään Bismo Beikola. Siis Akuankassa on kerran ollut joku muukin, joku eriniminen hahmo vielä. Mä en tiedä, onko tämä totta, siis tämä keksin. Ai sä keksit. Mutta sä olet siis mut ollut Akuankassa. Mutta mä olen ollut suomalaisessa Akuankassa, kyllä, hahmona. Mutta se ei ollut tota, se tuo ihan hyvä tuo Bismo. Mutta tota, se oli, olikohan se Isto. Ja se ei ollut siis niin kuin koomikko mun mielestä, vaan se oli niin kuin semmoinen outo hahmo jossakin, joka asuu luolassa. Mä siis muistan, me ihan tehtiin sitä video, missä mä tota, ja siis mulle tehtiin se vielä yllärinä. Okei, niin sitä niin pylväs. Että niin kuin, et voitko lukea tätä Akuankkaa, ja aivan niin kuin puske, eikä mä ollenkaan niin kuin meni hetki tajuta, että hetkinen, että tämähän on niin kuin minä. Mutta mä joo, siis Akuankassa on vierailu. Sanotaan, että se oli mahtavaa, mutta kyllä tuo kisa oli kuitenkin sitten niin kuin siinä mielessä niin kuin seurauksiltaan ainakin semmoinen isompi, koska sen ansiosta me päädyttiin muuttaa jenkeihin. Että kyllä mä sanoisin, että ei se ehkä ihan sitä ylittänyt, mutta hyvä. Sinulla oli vitsi valmiina sitä Suezin kanavan tankkerista, jossa vertaisit sitä pökäleeseen WC-pöntössä, mutta päivän päätteeksi vitsi oli ehkä liiankin alantyylinen ja varmasti parempi, ettei ikinä kertonut sitä. Totta, kyllä mä tota, satuin lukemaan noita uutisia tuosta tankkerista, mutta ei tullut heti pökäle mieleen, että kyllä että sulla oli likaisempi mielikuvitus tänään kuin mulla, mutta vaikka pökäle muuten aiheena, niin on tota, se on niin kuin, kyllä, ja se on niin kuin lähellä sydäntä. Niin kuin, tuota, ei välttämättä huono idea, jos se vaan, kunhan se vertaus tehtäisiin niin, että se tulisi niin kuin, organisesti. Niin, että siinä tulisi tosi niin kuin, että se tulisi ihan puun takaa. Silleen, että se ei vaan sanota, että se on vähän niin kuin pökäli. Vaan että siinä olisi joku. Mutta kyllä se oli niin kuin hassun näköinen se laiva, kun sitä katsoi niitä kuvia. Että miten niin kuin. Se on niin kuin meemi kultaa kuitenkin. Koska asut Smalltalkin luvatussa maassa, sinua huolestuttaa vakavasti. Mistä me Smalltalkataan sitten, kun korona on ohi? Niin, pitää palata säähän tai johonkin. Kyllä. Boring. Kyllä, on koronoita pidellyt. Nyt joo, se on totta, että nyt voi niin kuin aina puhua maskeista ja käsideseistä. Tuota itse asiassa nyt sitten, kun tämä otit esille, niin tota, mullahan on siis oma itse tekemäni maski, jossa lukee kö vasemmalla sivulla. Ja tänne saa vielä sisälle jotakin filtteri tämmöisiä. A stash pocket. On pestävä ja ahtamaa ja säädettävä, jos on tota eri kokoisia korvia ja näin. Ja totta kai mulla on sitten myös käsidesi tehtynä, jossa lukee, että haista sinä korona vittu. Se on suoraan asiaan. Se ei ole liian ylätyylinen. Kyllä, tämä on se, tämä tiivistää. Tämä on tämmöinen spray vielä, tämmöinen toimiva. Okay. Sä oot tuotteistunut koronan, mä pidän siitä. Kyllä, mä ajattelin, että kyllä joku tässä piti keksiä, kun mä aina tykkään keikoilla ja nettikaupassa niin kuin myydä tämmöisiä niin kuin vähän höperöitä tuotteita, niin kyllähän nämä päivän tai vuoden teematuotteet piti kehitellä. Lavit. Et ole ollut ikinä niin liikuttunut kuin silloin, kun Capitolin mellakoiden jälkeen Arnold Schwarzenegger piti puheen kansakunnalle. Olen ollut liikuttunut kyllä muulloinkin, mutta tota. Se oli kuitenkin aika liikuttava puhe. Oli kyllä, se oli hieno. Kyllä mä sen ihan YouTubesta otin ja katsoin ja kuuntelin, että kyllä. Mä en itse jaksanut katsoa ihan loppuun, mutta. Kyllä se oli hyvä. Joo, hieno oli. Ja okay. Kyllä Schwarzenegger on kova, Jannu. Viimeksi varmaan, olisikohan mä liikuttunut viimeksi eniten silloin, kun mä aloitin katsoa sitä Netflixistä se David Attenboroughn tämä planeetta, joku luonto uusi juttu, niin kun se, että kun ihmiskunta ekaa kertaa näki niin kuin koko planeetan, kun tuli ensimmäinen tämä kuulento. Siinä jotenkin se ajatus siitä koko planeetan kerralla näkemisestä ekaa kertaa, niin se oli ihan, jotenkin siis planeetat aina on liikuttanut mua niin kuin, siis ihan hirveästi. Jupiter. Aina jos mä mietin Jupiteria, kuinka iso se on, niin se liikuttaa ihan hirveästi. Komikkona toi Uranus ei sitten ole hauska. Se ei liikuta samalla tavalla. Se mietityttää kyllä, että onko tommonen sitten pitänyt antaa nimeksi. Kun sinulle selvisi, että 90-luvun sitcom Seinfeld ei ollutkaan kuvattu New Yorkissa, vaan kotikaupungissasi Los Angelesissa, sinun maailmankuvasi järkyttyi perinpohjaisesti. Se oli kyllä siis hieno, kun tajus, että, ja sitten itse asiassa tämä vielä sitten korostui, kun ajettiin autolla siellä pitkin losia, ja sitten että tässä on joku hirveä jono yhtäkkiä, niin sitten se jono oli siis tämä Seinfeldin lamaste, oli niinku uudelleen rakennettu sinne jonnekin Los Angelesin johonkin kadulle, johonkin tilaan, johonkin tämmöiseen taidenäyttelyyn, joku tila, mä en muista mikä tila se oli, sitten mä luin sattumalta, luin sitten myöhemmin, että se jono, mikä me nähtiin, oli se. Se oli niinku hyvin yllättävää, kun tajus, että niin monet sarjat, jotka tai leffatkin, jotka niin kuin, on mukaan New Yorkissa, kun New York on se Amerikan niin kuin, vähän, käyntikortti. Se on se isoin ja paras, niin
ne kuitenkin tehdään Losissa, koska kaikki haluaa asua Losissa. Kaikki näyttelijät asuu siellä ja siellä on lämmintä. Ja ihan selvästi. Näin, kyllä. Niin, tota, et siellä ne. Ja sitten et se Seinfeldinkin, se New Yorkin katu, että se on se yksi ainoa kadunpätkä, missä ne kuvasi kaikki ne. Ja mukaan siellä on toppatakin päällä, vaikka oikeasti on sitä kyllä. 100 astetta. Fahrenheit. Et ole ikinä ollut erityisen innostunut luonnossa liikkumisesta, mutta koska se on Losissa brändätty niin hyvin, sinäkin olet alkanut haikkailemaan vuorissa. Siis kyllä mä oon ehdottomasti ollut siis aina tykännyt luonnosta. Ja totta, en ole semmoista pitkiä vaelluksia juurikaan tehnyt, mutta niin kuin, siis ehdottomasti tykkään hyvä Suomen luonnossa ja käydä. Ja kyllä siellä Losissakin sitten on niin kuin tullut vähän käytyä jossakin tämmöisissä. Niin kuin, siellähän siis Losihan yllättää siitä, että siellä on niin kuin sitä luontoa ihan helvetisti. Että niin kuin, ei mulla oikein ollut mitään mielikuvia ennen kuin se meni. Et mä ajattelin, että siellä on niin kuin joku Sunset Boulevard ja sitten siellä on Santa Monica Boulevard ja sitten siellä on niin kuin Walk of Fame ja Seinfeldin lavaste. Joo, että, mutta ei, niin kuin, tota, en mä niin kuin tajunnut, että siellä on niin kuin ihan tosi isoja luontoalueita ja vuoria. Ja, et siinähän on siis hyvin lähelläkin niin kuin lumihuippuisia vuoria. Mm-hmm. Ja niin kuin, et sieltä niin kuin periaatteessa samana päivänä voi surfata ja lasketella. Ja se on niin kuin hyvin tässä niin täs kannessahan sä oot kuitenkin haikannut tuonne Hollywood-designille. Joo, kyllä. Tota, kyllä. Siis se on joo, kiva kyllä käydä välillä siellä kukkuloilla, kun siellä nuo maisemat on ihan älyttömiä. Ja tämäkinhän on niin kuin hienoa, että kun kuultiin, että silleen muutettiin sinne hyvään aikaan, että kun vielä niin kuin joskus 15 vuotta sitten, niin sitä maisemaa ei melkein edes nähnyt, kun se oli tota, ihan täynnä siis tätä savusuvua ja pakokaasua se kaupunki. Ja kiitos Governor Schwarzenegger. Niin, the governor. Kyllä, niin hän on sitten tehnyt ne autojen päästörajoitukset niin tiukaksi, että siellä oikeasti on ihan hyvä ilma. Lempielokuvasi on Funny People, jossa Seth Rogen pyrkii stand-up-koomikoksi ja olet nähnyt elokuvan enemmän kuin 6 kertaa. Itse asiassa tuossa on silleen perää, että mä oikeasti tykkään siitä leffasta. Se on tosi hyvä. Se on hyvä. Mutta mä oon nähnyt sen vaan ehkä kerran, ehkä 1,5 kertaa. Joo, siis se on hyvä. Että siis sitten se ei ole ilmeisesti koskaan ollut kauhean niin kuin suosittu elokuva, eikä se ole saanutkaan hyviä pisteitä missään. Mä oon kuullut myös koomikoita, jotka ei tykkää siitä, mutta siis mä tykkään kyllä siitä. Mun mielestä se on hyvä ja se kuvaa niin kuin komiikkaskeneä aika hyvin. Ääninäyttelyt Pulua vuonna 2008 elokuvassa Bolt. Silloin perfektoit kyyhkysen äänen ja osaat sen vieläkin niin hyvin, ettei sitä erota oikeasta. Ai mä olisin kruu. Tuo on vaan R. Okay. Eli mä olin oikeassa. Hyvä. Kyllä mä oon reenannut, tota, en muista, en kyllä reenannut sitä kyseistä roolia varten, tota, mutta satuin muut aikaisemmin joskus oppimaan tämmöisen. Mutta joo, olen puhunut Pulua. Hyvä. Et voi ymmärtää, miksi Friends-sarja on jälleen niin suosittu, ja sanot usein vaimollesi, että Friends don't let friends watch Friends. Siis se on hyvä. Siis kyllä Friends on hyvä sarja. Ei, siis kuitenkin enemmän Seinfeldin ystävä. Oo, siis Seinfeld on ehdottomasti, niin kuin, Seinfeld on niin, kuin, niin paljon semmoinen synkempi ja tota, niin kuin sarkastisempi, stand-up-maisempi ehdottomasti. Ja ilmeisesti vielä enemmän kiitos Larry Davidin, joka on tämä niin kuin toinen kirjoittaja siinä, että se on niinku todella mustan huumorin ystävä. Ja Georgehan on ilmeisesti sen alter ego siinä. Joo, siis, eli siis se kirjoitti niinku itsensä Georgeiksi ja tota, vähän ehkä muutteli, mutta hyvin. Just ne meni niin neuroottinen ja tämmöinen hajoilija kuin voi olla. Että sehän on niin hyvin erilainen kuin kaikki muut aikaiset sarjat. Ja sitten siitä tuli niinku ykkössarja ja se tuli ihan puskisti. Ja ilmeisesti ne pari ekaa vuotta se ei ollut kovin menet. Se oli tosi kokeen lähellä, että se niinku lopetetaan, mutta sitten se yhtäkkiä räjähti. It's a show about nothing, niin kuin siinä todetaan. Mutta joo, siis Friendshän on tosi hyvä. Se onhan se hyvä. Mutta en mä ole katsonut tosi vuosiin. Mutta kyllähän se siis ehdottomasti niin kuin hyvin kirjoitettua ja tehtyä sarjaa se on. Sinulla on niin sanottu tight five, eli 5 minuuttia hyvin harjoiteltu komediamateriaalia, josta tiedät, että se taatusti toimii. Ja se pyörii In and Out Burgerin salaisen ruokalistan ympärillä. In and Out Burgerin salaisessa ruokalistassa on vaan jotain niin hauskaa. Oi, voi mahaa. Callback, hei. Joo, tuota, siis kyllä näitä, tota, siis tiukka 5-minuuttinen, niin semmoinen tarvitaan just näihin TV. Mä oon nyt siis tehnyt sen Conanin ja sitten tämän James Cordenin, niin niihin molempiin piti oikein niin kuin treenata tämä tiukka vitoinen. Ja ne on, mutta ne on sitten ollut siellä, niin sitten ei niitä voi enää mennä muihin ohjelmiin tekemään. Et varsinkin näihin TV-tä varten se 5 minsaa on niin kuin se tärkeä. Että sitten live-keikoillahan totta kai tehdään paljon pidempiä settejä ja näin. En hirveästi ole pikaruoka-aiheisia juttuja viljennyt. Siis joitakin, Suomessakin joitakin ja sielläkin ehkä joku, mutta tota... Hessen majoneesi on aika hauska. Kyllä.
Hesburgerin lausumisesta mulla Suomessa taisi olla yksi juttu ainakin Suomessa, mutta niin kuin, ja tämä In-N-Outhan on vielä, kun tämä on niin semmoinen losi juttu. Mm. Onhan se vähän laajentunut muuallekin, mutta se on niin kuin hyvin aika paikallinen kuitenkin. Okay. Ja sellainen, että ei se ole niin kuin mäkkäri, joka on joka paikassa. Että se In-N-Out on hyvin, niin kuin, on se nyt laajentunut, mutta ei läheskään. Niin kuin, et, ei siitä kannata tehdä liikaa juttuja, koska ei sitä niin kuin joka kaupungissa ole. Ei. Hei, Ismo Leikola, tässä oli kaikki mun väitteet. Miten mä onnistun 40? No, 40 väitteestä. Tai kouluarvosella. Ei, 40. Mä mietin, että no, mä ajattelin, että väitteitä oli varmaan, no ei niitä 4, olisiko niitä ollut 20, niin olisiko niistä niinku kolmessa ollut vähän niinku jotain perää. Se ei ole hyvä tulos mulle. Mutta kyllä myös siinä oli myös hyvin niinku, tahallisen, tietoisen vääriä väitteitä, niin siitä saa niinku bonuspisteitä. Että ei ole hylätty kuitenkaan. Että kyllä ei ole ihan hyvä, että tota... Jos sun pitäisi antaa sille numero. Mutta siis kyllä sanotaan, että tämmöisen niinku keskustelun avaajana, niin kyllähän se ihan niinku silleen kiitettäväksi. Et jos tämä olisi ollut vain, että mun olisi ollut vaan vastattava kyllä tai ei, niin sitten olisi ollut ehkä vähän tota... Sitten se olisi ollut vain, että ei. Wow, annatko mun nyt säälipisteitä? Sitä no siis sitä? Sanotaan, että ehkä mä uskonikin, että tässä haettiin kyllä ja ei vastausten sijaan keskustelun avaukseen. Niin siinä itse asiassa toimi tosi hyvin. Tuli puhuttua Seinfeldistä vaikka mistä, niin tota... Siinä mielessä tämä meni hyvin. Okei, eli sä et numeroituu, mutta mä oon kuitenkin silleen niin, nenä siis sanotaan, että kyllä, ehdottomasti niin kuin, tota, niin kuin, et ei, tota, ei mitään ala-arvoista tästä. Hyvä. Hyvin. Jos puhutaan sitten vähän niin kuin vähemmän kaavoihin kangistuneesti, niin onko sä ikinä miettinyt, mitä sä tekisit, jos sä et olisi Ismo Leikola? Siis mähän opiskelin aikoinaan fysiikkaa ja kemiaa ja tämmöisiä juttuja Jyväskylän yliopistossa, ja jos stand-upi ei olisi rantautunut Jyväskylään yhtäkkiä vuonna 2001. Mulla olisi varmaan mennyt vuosia, niin kuin mä edes tajusin, että tällaista voi tehdä, jos mä en olisi nähnyt sitä siellä paikallisesti. Voi olla, että mä olisin päätynyt sitten valmistumaan vaikka opettajaksi. Tai... Voi olla, että mä olisin yrittänyt jossain vaiheessa perustaa bändiä, tai sitten mä olisin saattanut niin kuin ruveta kirjoittelemaan jotain asioita. Piti joskus kirjoittaa sitten, mitä niin kuin ammatteja arvosta, niin kirjailija oli mulla aina niin kuin tosi... Ja katson, and here we are. Kyllä, että se oli pienestä, kun mä niinku arvostin. Aina mä arvostan se, että joku luo jotain uutta. Ja mä aluksi ajattelin, että ihminen voi luoda kirjan. Se oli mulle pienestä selvä, että jotkut ihmiset kirjoittavat kirjoja. Sitten jotkut tekee elokuvia, jotkut tekee TV-hen, sketsiohjelmia, ja jotkut tekee musiikkia, biisejä, näin. Näitä mä niinku tiesin. Jotkut tekee pahkasikalehteä. Tämmöisiä asioita mä tiesin, mutta en mä tiennyt, että stand-upia voi tehdä. Niin mä olisin varmaan päätynyt tekemään jotain muuta luovaa, koska kyllä mulla oli hirveen tarve aina tuottaa jotakin, että on se sitten, mä olisin saattanut olla sarjakuvapiirtäjäksi tai sitten johonkin lehden kolumnistiksi, mä olisin saattanut siis ruveta tekemään jotain, missä saa olla hauska, luova, jollain tavalla. Mutta sitten kun stand-up tuli, niin sitten se niinku imasi mut mukaansa ja niinku saman tien vaan vei mukana ja näin. Tähän tietenkin kiinnostaa kaikkea, mutta onko sä ikinä mokannut oikein kunnolla? No siis, on, totta kai, ja niinku... Siis stand-upissahan on hirveän tärkeä se, että kun esiintyy, että sitten jos joku keikka menee niin kuin mönkään, mitä, no alkuaikoina niitä tapahtuu, sen jälkeen ei ole onneksi hirveästi tapahtunut, että joku keikka menisi ihan niin kuin penkin alle, että, mutta alkuaikoinakin se aika usein oli siitä, että niin kuin stand-upia saatettiin niin kuin tilata ihan ajattelematta niin kuin yökerhoon kello yksi aamulla tai no suunnilleen hautajaisiin tai sitten johonkin... Tota, niin kuin linja-autoon, joka lähtee aamulla, jossa kaikki haluaa nukkua. Ei. Ja tämmöisiä niin kuin, on saattanut olla vähän tällaisia, niin kuin, ei ole ihan loppuun mietitty, mihin se tota, soveltuu. Ja, tai sitten niin kuin taustalle, niin kuin jos ajatellaan vaikka Jats-trio koktailtilaisuuden kulmaan, niin stand-up ei toimi siinä, että ihmiset seurustelee toisessa päässä huonetta ja toisessa päässä kolmikko yksi juttu. Kyllä, että stand-upia myös niin kuin joutui tekemään semmoisissa paikoissa, jotka oli niin sille epäsopivia, että silloin tuli epäonnistumisia ehdottomasti. Niin, että ala on normalisoitunut. Kyllä, ja, mutta siis se, että niin kuin, siis stand-up niin kuin, ja ylipäätään esiintyjille on mun mielestä hirveän niin kuin, taito on niin kuin, unohtaa ne mahdollisimman nopeasti. Koska sitten jos niin kuin, ne epäonnistumiset jäisi koko ajan pyöriin tähän niin kuin, eteen, niin sitten niin se vaikeuttaisi. Sä et ole se, joka yöllä on silleen, No siis kyllä yöllä on välillä, ja, mutta se on hyvä, että se on silloin yöllä, että sitten taas keikalla se niin. Ei ole. Mut siis, ja siis tämähän on niinku, itse asiassa koomikko on yksi harvoja ammatteja, joilta niinku kysytään. Yksi yleisimpiä kysymyksiä on se, että mitä sitten kun kukaan ei naura? Mm. Tai mitä jos keikka menee päin helvettiä? Niin
Niin mä edes mietin, kysytäänkö se on vaikka lääkäri haastattelussa, että mitä sitten kun potilas kuolee? Että mitä sitten, onko sulle joku kikka, millä sä selviät siitä? Että niin kuin, että totta kai siis joskus voi mennä silleen, että yleisö ei naura, mutta niin kuin, silloinhan se vaan tarkoittaa, että kaikki meni päin helvettiä. No niin. Sitten vaan toivotaan, että seuraavana päivänä ei käy niin. Että niin kuin, mutta sen jälkeen, kun niin kuin rupeisi oikeasti niin kuin ammattilaiseksi, niin kyllä se on tosi harvinaista, että joku keikka olisi, niin kuin, että voisi sanoa, että se olisi epäonnistunut. Että totta kai jotkut on niin kuin hauskempia kuin toiset ja se on aina hyvin elävää tällaista hommaa, mutta joo, ei niin kuin, jossakinhan luvataan naurutakuita, mutta ne on taas vähän sitten, koska ihminen nauraa, niin kuin, ihmisen nauru on hyvin henkilökohtainen, että se on ehkä semmoinen, mitä mä yleensä, että jossakin on kuullut, että luvataan tällainen. Hankala. Mutta se on sittenkin se, jos on vaikka 100 ihmistä, josta 20 nauraa, niin takuu meni päälle. Miten sä sanoisit, että komikkous on muuttanut sua itseäsi verrattuna vuoteen 2001, kun sä näit sen ekan kerran? Kyllä, se komiikasta on tullut sellainen ihan täysmuotoinen elämäntapa, että joka ikinen päivä mä kirjoittelen ideoita ylös ja jos tapahtuu jotakin ikävää, niin kyllä mä sitten niinku aika pian alan miettiä, että hetkinen, että saisikohan tästä niin jotain matskua ja aika usein sitten saakin. Ja, että kyllä se on niinku sellainen ihan kokonaisvaltainen tapa ajatella. Jos sä voisit antaa jonkun neuvon nyt sille 20 vuoden takaiselle Ismolle, niin mikä se olisi? No, elää ressaa. Se on aika hyvä ja että muista, että elämä ylipäätään ei välttämättä ole vakavaa. Niin se on kai koomikolle hyvä ohjenuora. Kyllä, ja siis sehän on niin kuin, sitä mun mielestä niin kuin koomikot myös, niin kuin, se koko koomikon ammattikuntahan on niin kuin aikoinaan narrit ja näin, että niin kuin, et mitä tahansa onkin, niin se ei välttämättä ole vakavaa, vaikka asiat voi olla ikäviä ja muuta, niin ne ei ole välttämättä niin kuin loppujen lopuksi, vaikka että elämä ei välttämättä ole niin kuin sellainen niin kuin asia, joka on niin kuin vakava. Vaikka siis huolia ja murheita on, mutta niinhän, niin onhan huolia ja murheita unissakin, mutta ei unetkaan ole vakavia. Jos mä kysyn viimeiseksi kysymykseksi, mikä on ultimaattinen unelma? Ultimaattinen unelma? Koomikko ura kukoistaa kirjan ulkona. Niin. Mutta jos tästä pitäisi vielä nostaa rimaa? No kyllähän siis, no nythän siis periaatteessa nyt on viime vuoden vaan niin kuin unelmoinut ihan siitä, että pääsisi taas live-keikoille. Niin se, niin kuin, että nyt se tuntuu jo niin kuin ihan luksukselta, että pääsisi esiintyä ihmisille liveenä. Niin sitten niin ihan joku se toteutus taas, niin se on, niin kuin jo, se on niin kuin jo unelma tällä hetkellä. Mutta että mitä siis, kyllähän siellä Amerikassa on vaikka mitä saavutettavaa vielä. Päästä tekemään siellä lisää juttuja, mahdollisesti telkkarijuttuja, julkaista asioita. Oma Netflix-spesiaali. Niin, se Netflixi ehdottomasti joo. Kaikkea, siis ehdottomasti, kaikkea tällaista, siellä, niin kuin, siellä on ihan hirveästi vielä tehtävää. On se työmaa. Kyllä. Me kirjoitetaan nyt siis vähän niin kuin vastaavaa kirjaa englanniksi parasta aikaa, niin sitten se, että miten se saadaan siellä sitten esille. Ja New York Timesin bestseller-listalle. Näin, niin tota, semmoiset olisi aika kovia unelmia. Tuhannet kiitokset, että pääsit tulemaan tänne tänään. Kiitoksia. Sydämiset kiitokset, Ismo Leikki. Kiitos paljon. Hei, hei. Ja hei.